Aku, mitäs? Otat nämä pojat huostaan. No, mikäs nyt kyrppii? Havaruuskuokahin. No, minä ja veljenpojat haika autokompo, mutta voihan se toimia. No niin, pojat, ruoka on valmista. Nääh! Kaa! Kuolen! Pojat, tämä on kamala! Onko kaikki hyvin? Me on kuume, sanokaa! Silmät kiertää! Minä kuolen! Olen punkusta vihreä! Punkusta vihreä? Tämä voi olla vakavaa! Oh, katsotaas jää... Haluatko sitä jätskiä? Otaappa pizzaa! Joo! Ja kalhaa! Mikä on niin vitun tyhmä? No, akkuset oli noin tyhmä joskus 100 vuotta sitten. No, toivottavasti se jatkaa yhtä vammaisena, niin saadaan vaikka kuinka paljon mässiä. Ei, saadaan vaikka sieltä Iinestä. Iinestä? Tää pojat yrittävät kusoittaa. Vastataan samalla mitalla niille kanssa. No, luotas lääkärikirjasta vähän, mitä täältä oikein löytyy. Haa, tämä on täydellinen meille. Bulmaanialainen aivoviiver. Katsotaas vihreyttä sekä meksikolaista hyppipapuutta. Tämä toimii. Mä voitin sen! Mitä vittu? Se kuulosti ihan... Kuulosti ihan piipipiivillinen. Korvissani soi, mutta ei saita. Oh, meksikolainen hyppipapu! Hypin kuin meksikolainen! Mikä meitä vaivaa? Näen kaiken ihan vihreänä! No pojat, miltä näyttää? Ettekö ei ole kuulleet vihellystä? Joo! No, kaikki on hyvin, kunhan ette ole hyppineet Meksikolla semmoisenkin tahtiin! Joo! Ok, no, kaikki näyttää se hyvin, kunhan ette näe mitään vihreänä! Katsokaa, silloin teillä on bulvanilainen aivokuume! No, pojat, te kuolette, jos ette tee läksyä ja ette mene aikaisen nukkumaan! Jaa! Narutin! Tyhmä! No niin, pojat, kävi, täällä kävi mäihä! Sain onneksi lääkäriin yhteyttä ja tässä en tuli! Se olisi lääkäri Hessu! Olen Hupsu Hessu! No niin, pojat, teillä on kuulemma bulvaanialainen... Viimeinkin! Nyt pääsee jonkun pojan rektumiin! Ei minua rektumi luota! Oi, katsokaa! Tupu, lupu. Se on minun hautani ja myös teidän! Heippa, pojat! Oot sä kuollut, Mikki? Olen pahoillani, mutta te kuolitte bulvaanilaisen aivokuumeeseen! Ja nyt te joudutte helvettiin! Aivan! Jos ette tee parannusta! Me tehdään! On! Ne täälläpä ne! Täällä ne leikkivät keskenään oikein kiltisti! He ovat oikeita enkeleitä!